Jep. Nyt on paljon parempi. Ja taas vaan. Ja jatka koko sitä ravia pyörittää selkään. Siellä voit käyttää sitä hyväksi, kun siellä käännät. Muista pitää tuntuma hyvänä, kun lähdet kääntää sitä. Jom. Hyvä Veera. Jep, nyt on aika rullaava laukka, eikö se oo? Joo. Hyvä! Ja sit kyllä liuhtille riittää. Nyt ottakaa siellä jalat sulla paremmin. Ja pysyy nyt paikallaan siellä, missä pitää. Silloin kun teet ulkopohjalla ja ulkopohkeella suoristuksen. Hyvä. Muutenhan se ei pääse niinku rentoutumaan, jos on hyvä Iina. Hyvä. Ja kädet alas. Kädet voi olla lähellä satulan etukaarta, niin siellä voit ottaa jopa sieltä vähän kiinni. Jep, emppu on vähän villi vielä, mutta aika hyvältä näyttää. Joo, päästä sisältä Katja.